lovella. No, kai me lähdetään heti, niin meidän parhailla ja... Mennään kattoo, onks meistä mihinkään. Ei. Meillä on me putputteja. Hei, tää on Wake Islandi. Niin on, ja tää noin, niin... Tässä tarvit... Tässä vaan tuhotaan. Jäädään vähän odottelemaan tuonne jengi syöksyn tuonne meidän veneitten kimppuun ja mennään... Antaa niille selkää. Mä pelaan tätä Battlefieldissä. What? Kakkosessa. Ja kolmosessa. Eiks kolmoseen tullu Wake Islandi kanssa? Joo, ja mä en oo itse varmaan onks... Joo, kolmoseen tuli ja mä en oo... Eiks ykköseskin ollu Wake? Vai neljä... Oh, no. Ei ykkönen, mutta... Yksisi neljä kakkonen. Onks siinäkin vai Wake? Oo. Oh. Itse asiassa taitaa olla yksi parhaimpia. Kolmosessa oli ihan paska, kakkosessa oli ihan niinku, ihan huikee mappi. Niin oli jo, mut kolmosessa oli ihan... En tykänny yhtään. Ihan kolo... saa vitu... Perseen heikä mappi. Nyt syväksyy koneet mun niskaan. Tuo Spitfire tulee noin pirun kovaa tuot mun perseeseen. No, toi B17 lähtee. Se lähti, mutta ei mun toimesta. Just! Hipas! No nyt P39. You're dead! Kaipaisin vähän apua. Tullaan! Pääs mun perhääpys. Mä oon tulos sua päin. Kovia, kovia sua päin, Karri. Mä oon vielä 7 kilsan päässä, että... Ja mä en edes nää sun peräskeltä tossa. Joo. Lennä mua päin. Tais... Ei, mä kuolin. Aa, okei. Beofighteri tulee mua päin. Wow! Ai vittu. No. No ei. Jakki kolman. Se. Ei hei, miten vitussa? Saatana! Vasemmalla on yksi. Sain yhden pois. Herkules. Mikä juttu se on? HE51. Wow, Beofighter. Sit lähtee yksi taas. Pelässä on jo toi B63. Kene? Sul. Joo, mut se on kaukana, ei se vielä pääs mun huompu. Sain kritikaalia siihen. Aha, mä tuhosin oma laiva. Mitä? Ammuit ohi vai ihan laivaa? Joo, ammuin ohi omaan laivaan. Box. Siellä on jengi ollut boosterissa, jätkä ampunu sen reijan pohjaan vittu. Joo.
Ja luultavasti on ollut Ben Affleck siellä istumassa. Why? Why did you do that? Vähän on punaista. Ei se haittaa. Oho, ei mulla perässä, hei. Niin on, joo. Huomasin, kun mua. Mitä tää tippuu? Kaks konetta jäljellä. Joku lataa, lataa, lataa. Lähä nyt. Hävis. Siipi vähän paskana. Mä voin tulla pistää sen enemmän paskaksi. Niin mä arvaan. Ei pitäs olla nyt vetää siinä. Mä nyt lähinnä, että onks meillä enää yhtään noita lentotukialuksia tai... Vai onks tässä mapissa ees niitä? Vai se laskeutuu? Ei taida olla. Missä se Teemu saat? Teemu puskee tos noin kauheel vauhdilla. Se, mut mä en odottais Teemut mitään muuta. Mä olisin pettynyt, jos se ei puhu. No jes, se lähti. Aha! Aha! Mitä toi? Pettynyt, jos mä en ois puskenut sinne vai? Niin. Mä olisin epäillyt, että sä olisit kipeänä tai jotain. Mä tuun nyt sun tueksi. Mikä sulla on? Spitfire. Mulla. Spitti, tämmönen paska spitti. Tai 2.3 pätee reittin. Joo. Tää on tää, mistä lähtee hirveen vittu matto, saatana. 762 kuuliin. Kerkeen kun ampuu Wellingtonia, niin kun tuo P63 tulee kiusaa mua. Kerkäsin, mut nyt... Oi, oh, vittu sai tälle, kun taas tuhat tuulta. Ei tullu ees. Ei tullu, se meni ohi. Ihme, mä olin ihan varma, että se tulee... Niskaan. Nyt tulee. Mä nappasin sen pois pelistä. Kuka siihen tuli vittu kiusaalle? Kuka saatana siihen tulee mun tulilinjalle? Minä! What the? Jätkä otti osumaan vissiin, kun vähän kolhasti toisiaan. Ei vittu näin vastustaa, nää pomppii. Lataa ne tykit. Please. Ei. Tai pois. Käännä. No. Mulla taitaa olla persiissä joku runkkari. Oo. Mä tuun Beofighter. Mullakin on sit. Sai saapui. Mä niin pirun kaukana. Hävitin mun. Kuola. Captain Pee-wee lähtee nyt kyllä laulukerhoon. Vähän ottaisin vaikka...
No, mulla on vielä kaksi backupi bow fighter tossa. Se oli vähän tyhmä hyökkäys. Laki vaikuttaa tästä pelissä aivan paljon. Mikä laki? Okei, ymmärrän. Mäkin huomaa. Joku vastustajat kone, niin jos on tähtää, niin yhtäkkiä ne voi lähteä niinku hyppimään ihan vitusti eri suuntiin. Ei niinku käänny sillä sulavasti mihinkään vaan. Missä Vahagrim? Siellä Teemu, missä Kari tulee perseensä jossain. Fuck, mihin mä hukkasin sen spiti. Lentä sitä spittiä kohde. Ai vittu se kolhas mua. Mikä on voitettu? Ei. Ei tippunu. Ja sit vähän. Auhaisten kaiken näistä. Mitä saa sen herkuleksen nyt? Hirve. Kierretään vaikka alustot vasemmalta ja yritetään vähän. Saadaan pommareit Pekka pelistä. Mä tuun Karin siivelle. Asut sä siihen? Kyllä mä luulen, että mä asun. Pojat, ootteks te jossain lähistöä? Missä sä oot? Nähdään pohkeen edes. Uus kolmonen. Tai mulla on paukke tulla suoraan mua kohti. Joo, me käännytään niskaan. Joo, mä lähin. Kyllä vitu, mulla toi lentää. Mä otin sen pelistä pois. Millä vitun sä pystyt ampuu sen, kun se varppas ihan joka suuntaan? Kyllä mä näin ihan hyvin sen. Ei väki. Ei mulla ole mitään ongelmaa. Attack the enemy! Somebody cover me! Lancaster! Semmonen on. LA9 vaan vähän. Ei vielä. Nyt se boosti päällä. Vittu, se on korkealla. Se on ihan pirun korkealla, mulla on mun vauhti. Yks pitti yrittää kiivet suhun, mut se on aika matalalla vielä. Tää tulee yks BF. Joo, 109 kiipeä. Aika lähellä sua. Nyt on tosi paljon punasta. No, se BF tules. Joo, spitti nousee, hei. Teemu. Ja siipi. Toi. Se pääs mennä se spitti. Joo. Tossa se on. Se palo poroks.
BF siis, ei splitti vaan no, BF. Vittu! Ei vittu! Vittu! Tuli joka suunnassa, vittu! Mä saan sen splitin tähtäimeen, niin yhtäkkiä. Sun pitää vaihtaa toiseen suuntaan. Siis mitä vittua? Se voi olla, että toi wifi nää ei toimi niin hyvin toi systeemi. Ei varmaan. Aika moni syväksy päällä. Ei me ollaan syöksymässä. Skarku, Mustangi. Äärikku varmaan kääntyy jo pois. Joo, mä menen mähiseen tänne. Täällä on jengi tappelemassa. Täällä on muuta aika paljon tätä väkeä. Niin on. Vasta näkyy vähän joka suunnassa. Ouch! Ouch! Eipä. Yritin kattoo hyvän paikan, mutta en kattonut. Tai. Tän runkkari, ketä pudotti sut. Hyvä. Lorekki on kans pudottanut, mutta sen näytti. Tossahan se menee. Ja mä koko ajan tästä tähtää. Voi olla, että mä oon mulle pari kutia tohon omaa. Mä törmäsin johon. Vitu assisti siit, kovaa. Tuonne. Kova käytös. Mulla on P63. Joo, tulossin. Käännän nyt johonkin. Noi, tuut sit tän käännä takas tän feissiin. Toiko se on? Oh. Se on se keltane. Se on lisää väkeä. Pakään! Tarkis perseeseen, jos vitu tunkku nyt sä lähet. Vittu sä kuolet niin kovin vittu, vaikka mä oonkin tulessa. Vittu vaan luovutaan aina, kun sä vittu tipot vitu runkku, säkin oot tulossa. Vittu mä paneen sua ihan just vittu. Raiskaa sut niin vittu paksuksi vittu. Berberin Lorekosta ja mä tulee. Mä tuhosin sen. Kenet? Paska joku on. Vitus. Ai, ai vittu. Millä se käänny? Pitillä! Kekko! Meni vittu niin läheltä.
Hei, mutta mitä kuvaa? Hei, tuolta on yksi pitti. Hito... Hitokiri. Hitokiri. Taitaa lähteä kikeä. Tää on se. Joo, menee vähän karku. Hei, tuu tulee kokke. Oi. Hyvästä on P3 sivu. Tää on vähän kaiken näköistä. Jaha. Tää P3 sivu pois. Se on liian myöhään. Hei, kukkevu perras. Oh. Tai muuten. Kolme, ai. Speed! Ei! Ei vittu, joku pitti siihen. Vas me kaikki teki? Mä oon se vielä Kekko. Kekko menee. Täältä tullaan. Täältä tulee. Cavalry is coming. Mä oon tulpas. No mut... Eiks se oo vaan hyvä juttu? Mä oon tulas. Mitä? Mennään tosi huonosti, sit me ollaan alhaan pullaa ja hitaan vauhtia. Niin on. Fuck. Mind fuck. Oh, no, sai hitaan pois. Vittu se osu. En sano väistänyt. Ei perse! Perse se. Taas joku perse. Oh, joo, mä oon se kimpus. Mä tuon kans. Sama. Oh, se lähti. Kiitos. Onks sit toi B25 tuon? Mä yritän ottaa sen tää mun jakin. Jos mä vaan kerkeen ampuu, jos mun riittää valtti, niin mä näyttää vähän huonolta. Älä sä selvästi paskee, kun mä oon. Ui, ui. Yeah! Varokaa siellä P1 ei kippus. Kekko on kippus. Tulos. Kää. P40 peräs. Ujuu. Toistele väist. Ja nyt tulee lisää sakki. Ujuu. Tää. Päältä tulee jälkeen. Okay. Ei sulla ollut ketä, oli tossa toi. Älä on vitonen vai? Joo. Joo. Se lähti Kekon prekään. Ai vittu, napas mun siive. Mä aloitan ottaa se 109 sieltä tota... Onks joku muhan uudis? Ah, ei, 109. Joo. Mä nappasin yhden 109. Mä
kiusaa tässä kovasti yli 109. Oh, se lähti. Ai vittu. Mun perse se. Mulla on taas mitä? Ui! Sä sait. Hurhykeini. Joo, mä etsin nappaa silleen P4-panen tulee kovaa, kun syöksy. Joo. Mä sain sen pois. Hyvä. Lähti. Tuleeks sä lisää? P4-7. Joo. Tos. Ai. Sain kritikaali. Sain tuhottua. Vittu, että sattu. Tää hukkone lentää vähän killis. Hei, se tulee PF. Ai saatana. Battleaxe. Mä pääsen aika pahasti mei selkää tuolta spawnista. Ei vittu saatana lentää tonne. Missä mun kotipojat on? Mä en tiedä, mulla on spitti perässä sit. Se kaars pois. Storm. Ei oo ketään perässä. Varo kiekko, okay, tulee se. Tulee. Ei, me ei ohi. Joo. Enemmän killa siis. Ai helvetti, mistä se tuli? Mikä Leskosin toi? Päin. Ei. Hyvin nappas. Ai, mikä vittu mulla perseessä ei nyt? Ei tainu olla tässä mapissa. Tää ei Jose tarvii apua. Mä oon tän Mikin perässä. Mä oon tän B25 perässä, mutta mä taisin just tajutaan, että siellä on koko vitu tiimi se yhden popparin perässä. Joo, ei, ai vittu, mistä kiinni. Se tuli? Missä se on? Joo, ylhäältä. Oi! Jaha, mä lähdin pois. Hei! Me ollaan Teemu sama kimpus. Mä asun sun oikealla puolella, joo. Kimppuu vaan. Toi BF-109 on Homo Hunter. Joo, Tomhawk, Tomko. Eikö toi? Joku nimi on Homo Hunter. Aina hauskaa. Oi, varo mua! Juu, ei se ollut lähelläkään. Toi on ihan totta. Oi, saatu. Kuka se sai tapa? Mä! Voi vittu Jose! Aina Jose! Niin, voi vittu! Varo Teemu. Se oli kohta, että se varasti mun battle Vaderi. Vittu! Aha! Aha, niin tää oli nyt se kohta siitä vai? Joo.
Onks meillä lesoja? Onks pisteet niinku menny yhtään? Ei, me ei tarvi vaan tuhoa näitä koneita. Tuhoa niin pirusti konetta vaan. Petäsis pitäis tehdä. Tuhotan. Tuhota vaan koneita. Pyrrättäis A-alueen. Ja tulee P400 mun kippuun varmaan. P400. 39 vai 400? P400. Tuo TA kuoli. Kutos. Tuolla IL2, se on kaukana. P39 on seuraava. Se on aika korkealla. Joo. Taattaa olla, että se tosta rupee niinku rupeekin lähesti. Aha, meikälä ei lentää jonnekin ihan päivään suuntaan. On vaan koukkaa. Käännä. Sai. Se palo paskas. E51. Nyt me saadaan se A. Ja tiputtaa se P51 äkkiä. Hyvä. Nyt me saadaan A. F4U. Luultavasti lähtee. Oi, 111 tulee muuta kovaa kohti. Tulee meidät kaikki kohti. Tajuu varmaan kohti. Me taidetaan menemään sitä. Oi, töydemmäs. Tekin lähti vissiin. Jaa, tää yks vetää tuon Mik kolmosella lentelee tuonne ylhään ylhäällä. Mä luulen, et se vaan hakee korkeutta. Ei oo tullut. Se hävii tän matsin sinne. Suubi. Mitäs toi SP on se? Suubi mikä nuubi. Hei! Mitä? SB2C. Joo. Kyllä lähtee. Best squad. Vittu, 4 tappoa. Never heard. Se on 6 assistia. Punaista näkyy. Muistakaa miehet, me näytään niiden ruudulla yhtä punaisena. Mä näen semmosen hohtavan keltaisena näkään. Tulee. Jumala. Vitti. Old mani. Sieltä tulee MVP, niinkö? Oi, old mani lähti. Mä nappasin. Yllättävä. Vittu, ehkä cheataa. Tosta häviä. Mitäs toi vasemmalta on yks toi pilvestä? Mistä ne täällä kaukaa? Mikä se niinku on? Mä en kattoo, mitä täällä. Täällä, mihin mä menen? Täällä on yks äijä. Kato vaan. Mä tuun sun siivä. Toi. Firebrandi vai? Juu. Joo. Sneaky, sneaky. Mä käännän vähän. Mennään ottaa sneaky. Tälleen reilulla kolme vastaan yksi vastaan. Jos tää hävitää. Teemu, mä unistan ottaa vähän. Tää vittu Firebrandi. Näkyy tos edes. Joo, mutta mikä vittu kone se on? Se on brittiä semmonen joku. Ukrainalainen kettu. Taistelupommi tai joku tommonen. Ei oo kauaa.
Vittu, se on ihan paskat housus, mitä tulee. Se ei edes vittu tajuu, mitä tapahtuu, kun... Mitäkö se oikein tekee? Menikö se poispäin? Huora! Niin. Takaa joku tulee peräsi. Joo, tehdään Spice Spitfire tulee päin. Ai viikin, Onks mun wingman kipana? On sulla vittu. Onks mulla wingmani? On, se Kari on siin. Tuottu. Aah, se on putki. Goddammit! Vittu, miss mun wingmani oli? No mitä? Vieres nauru sulle. Vittu wingmani, ihan paska wingmani. I blend, Kari. Ei vittu, niillä on hei, toi piste ei oo hallussa. Onko? Oho! Tuolla he sit on vasemmalla alhaalla tämmönen spitti. Päijö. Joo. Se lentää alaspäin, mä käyn napsaan sen. Ei se väärään suuntaan. Mä tapan sen. Tapa se henki. Mä tapa se henki. Ota toi toinen spitti. Joo. Mä tehän sun toisen kebab. Tuolta löytyy typhooni. En saanut. Vittu täällä on porukkaa. Ai. Kritikaalit sai siihen. Toni, mä lähdin vittu. Tää nyt on mun perässä. Vittu, miksi ei tää käänny mihinkään tää laite? Ota kaasu pois, niin voi vähän jeesaa siihen väliin, että se kääntyy vaan. Pää meni alus paskaan sun. Se lähti. Vittu mulla. Ei saa. Ja. Not gonna happen. Sä et saa mua. Mulla on persettä, kun saaks jeesiin. Mä en tiedä, mä oon koko ajan tässä. Tulla vittu tämmönen Bellfighter. Ja mä oon tulossa. Sain yhden tuhattu. Mulla on lisää vielä, mulla on yksi vielä. Ampuu koko ajan. Ei nouse! Tosta nyt sitä nokkaa, vittu kone! Come on! Ei! Mä en saa käännettyä tohon ysi. Kukaan joku auttanut? No vittu, kun koko ajo! Mä pystyn vittu. Noni, nyt mä kuolin koko ajan. Ei. Ja mä kuolin. Ja mä kuolin. Ei. Yritän nyt vitun konetta. Ei. Jaha, Teemu on vähän kyksin. Tosi pahasti kyksin. Ja tosi kaukana. Oho. Come on, you fool. Tälle paskalle. Oho! Run, you fools. Jaha, no, ei vittu. Tää muista ampua sarjoja väistä. Joo, mut mä keskityin liikaa siihen ampumiseen. Miksei toi tuhoutunut? Kyllä se tuhoutuu. No ei, mun toimesta. Mä otin jonkun perseestä yhden pois. Mä hävitään tää ihan just. Aika nopee. Vittu. Siinä ei ehditty sit kyllä yhtään mitään tekee. Damn you fools! Mies pitää päistää. Mitä vittu, Slovak Aikosis Roundel? Vasuri kautta taas.
Käytäs kerran ympäri ja vedän sen Sami pääsee mukaan. Käp. Joo, 30 sekuntia enemmän mukana. 30 sekuntia osuu lähimmä henkeä. Ilman että osuu. Ai kuka pääsee lähimmäs? Ei. Osu. Mä voitan tän. Mä en oo oikeesti menee kai. Mä otan tuon P40. Joo, mä tuun suojaan sun persen. Mäkin otan tuossa. No ne vaihdetaan Jakki ykkösen. Saan kaks osumaa kylläkin, mutta... Spittää. Hieno. Ah, vittu mun persä. Tain sen pois. Ai. Missä mun Wingmanit oli? Nyt on mun pingmenei taas kerran. Pistäkää muu... Onkaan mun perseessä, kertokaa. On 51 tulossa. Ai! Vittu, mulla kerran! Joo. Onks kukaan jeesimässä? On tulos. Ei ole enää mitään sun perseessä. Onpas! Eipäs ole. Vittu omaa passiiviä. Ei ole. Uskon. Ei ole. Mihin sun lähti siipi? Oma nappas. Lennätti liian lähellä toisiin. Mä käyn laskeutumassa. Os, kaks uua tuolla takaa. Ei oo mitään enää. Osu! Onkohan tää just se? Vittu mikä. Wow, nyt on sakkii. Ah, se lähti. Mä oon korjaamas. Ei pysty mulle mitään, kun mä oon niin vittu hyvä lentää. Okei. Ai se mun paskares. Kyllä tässä. Mä näin paha haimaa. Mitä joku yrittää tapaa? Ei onnistu siitä, mä oon niin hyvä. No niin, tuo 27. No, siit lähti taas yksi. Taisi joku tuo yhden penseen vielä mun penseissä. Sulla on kaksikin, hurrikaani ja haa ja haa. Haa ja spitti ainakin, jos joku sais. Ei, mitä vittu. Aika taas olla aika. Sä oot siel! Juu, juu. Tulos ollaan. Ai, vittu kun tulee kipeetä. Saatana, kukkari se lähti. Sain. Ollaan se kaksi. Ai, sit mä lähdin. P47. Nyt Teemu lähti. Noi, mä otin sen. Saatana. Kami katsella vaan. Joo. Kekko sun peräs on ihan kakkonen. Joo, peräs on nyt vittu. Joka vaan niin se siitä sitten vittu. Missä mun wingmanit oli vittu? No, me vähän kuoltiin niinku. Yhden mukana. Jaa, me voitetaan. Joo, niin voitetaan. Mitä on? Kävin laskeutumassa. Nopeasti taas ohi. Tässä on kamera. Wow! Liikkuvaa kuvaa Josesta. Se on jämättänyt koko ajan paikalla. Meina. Koko ajan, että kaikki muut heiluu tässä. Jose vaan.
Ja kun se on ehkä aika kapteeni. Joo. Jak 9 taas taistaa. Hän tulee koko ajan. Ei se haittaa. Wake Island. Mennä. Otetaan tässä vasemmat vähän kuikulaa tilannetta. Se muuten ei ollut kaukana. Ei. Mäkin voisin tässä vähän himotella sua täällä vaan tukia. No sulla on 137. Bommareet tulos. Missä? Syöks on ne laivoja kiinni. Ne pitää estää ne. V17, DO27 ja V7 A3. Se on nopee se V7. Mä meto donki. Mä otan donner. Mistä tää V7? Se lähti yhdellä. One shot, one kill. B7 on ahtoa. Ketä hän tuli? B4. B7. Aika lähellä. Vittu se on nopee. Se on hätänä. Osuin siihen, mutta ei auttanut. Sama. Osuin. Nää. Sieltä tulee yks hosta 11. Luultavasti kerkee tippuen. Joo. Palataan. Sit tota... Ei mitään, suojellaan meidän aluksia tässä. Otetaan korkeutta. Juu, korkeut. Kuka kekko on siivellä? Joo. Oon tässä vaikka. Miks sä istut siivet? Vittu Teemu. Mikä vittu on siellä? Menikö lähelle? No, tarpeeksi. Liian. Mutta ei osunut kuitenkaan. On niin tarkka. Vielä ei oo. On niin tarkka. Ei nousu. Tai sit sä oot niin vitu huono ammu. Se on koko ajan yhdellä ammua. Saatana jäi. Sturmeri menee tuohon. Sami vielä sieltä. Mä lähden kanssa. Sami ja Teemu, olkaa te. Aha. Mä käyn vähän pois. Mä tuun sinne kanssa. Tammi menee tonne kohdalla. Eikä mennä. Ai! Osuin, ei tippunut. Saatana luja, kun tulee poikkeen. Toi raffi kohdalla toi. Varoka, te perä tulee yksi. Oi vittu, kun saatte. Käyty pois. Tulee seuraa 109. Japska on tippu. No. Meikalla on vissiin perseessä joku nyt sit. Onko? Ja mä oon ihan vaikuttu. Ei ku saa tää Mulla Beofighteri. Mitä? Mä käyn nyt Beofighteri perään. Beofighteri meni ohi. Joo. Mosa mun mosa. Lähtis pysy vielä käyntiin. Vittu ei oo sille Beofighteri. Paska. Lähden nyt käyntiin, please. Vitu runku. Kato. Käynnistyy. Ei varmaan käynnistyy. Vittu mä käännyin huonosti. Tai muuten saa aata. Noni, sit mä lähin. Noi!
tulessa. Sai sun perästä kaveri tulee. Mutta hyvin sä lennät sillä palavaa koneella. Joo, eikö se nyt meni paskaksi. Nyt palaa. Ei vittu. Spitti sun ara. Pittu saatana, tää on ihan pitusta nyt tää matsi. KMI sykkönen mun. Toi on yhden pommarin niskaa meiltä. Pittu se meni läheltä. Se kyllä taas yks P25. Kupes se se vai. Ne vuotti sen jokin. Oi joi, vittu oma meni vähän lähelle. Hei, mulla on peräs. Ei, mulla on ihan syy peräs. Häh? Musta tarvittiin pudottamaan. Aikin. Ei niis. Älähän lataa. Mistä se lataa? Oli se sieltä. Mistä se lataa? Lähti se lataa. Tää on nyt joku jeesimys. Ei.